Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Se olisi kenttätavara purettu Vaasassa ja nyt revitään vielä kärry tohon laituriin. Lähdetään jakamahan aamutavaroita. Olikohan se nyt edellinen video, kun mä sanoin, että kiva kun peili jo ehejänä. Ei näköjään vaikuttanut tohon isomman peilin lämmitykseen se, että vaihdettiin ehejä peili siihen. Tuo pikkupeili, iso peili ei lämpee. Pitää siitä laittaa johtajalle viestiä, että selvittää, että mikä siellä on. Mikä siellä haristaa? No niin. Devadää. Kärry hylätty laituriin. Sitten mennään. Ja niin, sitä saavumme taas Vaasan terminaalille. Peruutellaan tuohon laituriin ja puretahan pois ja lastatahan pois ja tehdään pois ja pois tiehessä kaikki. Se on toinen kuorma jakoja päällä ja lähdetään jakamahan. Voi. Tämä on ollut kyllä yhtä odottamista koko päivä. Ensin odotettiin, että tuleeko mitään noutoja ja sitten kun saatiin noudat purettua, niin sitten odotettiin, että tulee jakoautot tavaroiden kanssa. Eipä siinä ihan aikataulus, kun 4:ltä lähtee Vaasasta, mutta 3:ltä on ollut jo kaikki muut.
viimeistä 4 lavaa. 4 lavaa sitten odoteltiin. Se on semmoista se. Minä lähdin nyt Seinäjoen. Jestas sen. Siinä kun on 12 aikaa syönyt, alkaa olla vähän nälkä. Ei auta kun syödä tämmönen. Patukka. Patukka. Tääkin on taas vesipullolla vedetty niin saatarin solomuhun koko keksi, että mupenoita saa täältä vaan mämmeltä. Mitä elevet? Kärrystä aukes oppia. Onneksi ei tullut ketään vastaan. Mikähän sen tuli? Yhtäkkiä vaan. Mut joo, mennään. Neljätoista tuntia tuli sille päivälle aikaa. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Joo, tää päivä oli tällä. Se alkaa olla 1000 tilaajaa hyvinkin liki. Nyt ei puutu ku enää loput. Pari sataa, mitähän niitä olis. En osaa tarkkaa määrää sanoa, kun tää tulee reilu viikon päästä vasta pihalle tää video, kun mitä tätä nyt kuvataan. Niin. Tai siis nyt on maanantai. Ja video tulee lauantaina pihalle. Niin. Tänään oli 760. Siitä puuttuu 240. Niin. Mut se niistä statistiikoista. Hyvin ootte ruvennut katsomaan videoa. Mutta pistä kanava tilaukseen ja tykkää videosta ja näin poispäin. Pistä vaikka jakohonkin. Näkemiin.